Hyvää iltaa, Parviäly. Nyt on vanha äijänkäykkä ihmeissäs. Tuossa kun mä vaihdoin tän uuden keskusyksikön jokunen aika sitten paikalleen. Nyt siihen tuli, oliko maanantai tiistain välisenä yönä, kun mun sillalta tuli päivitys ja sen jälkeen kävi tämmönen homma, että katsotaas näettekö tässä. Ei, katsotaas nyt. Ei toimi mitään näytä, otetaan tommonen toisenlainen. Elikkä tossa noin, kun on sivun sulkemis- ja suurennuskohta ja pienennyskohta. Ja sit tästä vähän zoomaa, joo se vapisee. Sitten kun täällä on kello, niin päivämäärä on näkyvissä vaan puolittain. Ja samaten sit kun täällä toisessa reunassa, niin täällä on kaikki sillain niinku hilkkuu vaille, ettei mene näytöstä pois. No, tämän kanssa mä pystyisin kyllä elämään, ei toi ole niinku ongelma lainkaan. Mut kun tuossa edellisiltä, sit kun oli saanut ton Adoben Expressin ladattua ja piruttani siinä yhtä kuvaa koitin parannella ja muokkailla, niin kävikin semmonen juttu, että ensinnäkään kone ei tietenkään, se ei ollut hyväksynyt sitä, odotas pieni hetki, mä aukasen täältä, otan täältä kuvatuksen auki. Täällä veskatti, tää on sen verran erilainen systeemi nyt, että mä en löydä täältä nyt heti. Aika paljon eri tavalla toimii kuin edellinen. Otetaan tuo alas tosta noin. Ja niin kuin tässäkin, tässä on sama juttu, kun mulla on kuvakaappaussivu auki, niin hetkinen, mennäs ton kanssa lähemmäs. Tuolla näkyy. Eli katos, se on näytön. Se on niin ylhäällä, että hädin tuskin löytyy. Ja mä pistän tosta tauolla, että mä saan se Expressin auki pieni hetki. No. No niin. Otetaan tuolta nyt vaikka toi kuva. Ja otetaan tuolta sitten. No, äläs nyt viitti. Tuolta noita. Adobe. No ja sitten tulee tämmönen. Rasteri vähän näkyy. Ja nyt kun mä yritän tätä muokata ja korjailla, niin se antaa tämän tehdä. Elikkä
niin saatana lähellä, että ei näy kaikki mitä mä teen. Se antaa hiukan korjata terävyyttä, mutta mä otan tosta ton käteen, niin se nyt häälyskelee vähän sitten. Tarkennetaan se tonne noin. Niin mä tosta nyt yritän vähentää kirkkauskohinaa. Katsotaan nyt. No. Nyt se taas toimii. Nyt se tekee tämän. Mitä mä olen niin kuin tässä hakemassa. Tässä lukee, että vähennä kirkkauskohinaa liukusäätimen avulla, saat tummat ja plää plää plää. Sitten tulee, että jatka Googlella, jatka Facebookilla, kirjaudu sisään, rekisteröidy. Ja sitten on tuo Q-koodi. No, mä olen ennenkin jatkanut Facebookilla. Sitten kun mä teen näin. Noin, nyt tultiin ongelman ytimeen. Otetaan tosta vähän pienemmäksi. Vieläkin hiukan. Sallitaanko kohteen Facebook-evästeiden käyttö tällä selaimella? Joo, sallitais kyllä, mutta nyt kun mä yritän täällä on tämä, joka liuuttaa tätä kuvaa edestakaisin, niin täällä alhaalla varmasti jossain on se sallitaan painike, mutta kun eipäs kuva menekään sinne alemmas, vaan se pyssää tähän lisätietoja kohtaan. En tiedä sitten onko siinä ohjelmassa nyt joku vika vai nyt vanhalla tyhmällä äijällä on joku jossain poikkiteloin. En todellakaan ymmärrä mitä nyt tarvitsisi tehdä. Ja sitten tulee tämmöinen teksti, että palvelun yhdistämisessä tapahtui virhe, sulje, eikä mitään muuta pysty tekemään. Kirjautuminen epäonnistui. Ja mä olen yrittänyt sivun asetuksista saada, että mä löytäisin tuon kellon saisin tuolta, tai niin kuin päivämäärän saisin kunnolla näkyviin. Ja tosiaan se, että kun kotisivulle menee, niin todellakin nämä täällä ruksi, suurennus, tai siis laajennus ja tuo pienennä painikkeet, että ne olisi niin kuin sillä lailla, ettei ne olisi tuo puoliksi ruudun ulkopuolella. Tämmöinen tyhmä kysymys näin perjantai-ehtoona.